Sure, ambush is it, no? Saa ihan kunnolla ainakin actionia välillä, niin sitähän se on ihan välillä mukava ollakin. Ei pelkästään sitä... plottia. Pixi! Plant ball. Joo. Jos mä siis oikein ymmärtänyt olen, mitä en oo ihan täysin varma, niin Lunge silloin pitäisi olla erittäin vahva sinua vastaan. Sä kritiikaalin erittäin todennäköisesti. Kai. Tai kritiikaalit, tappa niistä nyt sitten selvä. Hauska tällä meidän kissalla, kun se rupeaa tällai kuuntelemaan. Kun rupeaa skannaa tai kahtamaan vihollisen info, niin se rupeaa kuuntelemaan. Tanda slash! No, mutta sittenhän sä haluaisit tehdä vaikka... Vaikkapa... Hiilata tässä välissä. Missäpä se ei? Joker! Mistä sinä vaikka... Mitä nyt tulta vaikka sinne puhuttiin jotakin tämän kerran? Tämä niin paljon avata, mutta ainakin edesauttaa, jos ei muuta. Tuosta noin! Eikö se oli tuuli? Eikö, hä? Meni ohite. Nyt meni ohite. Mitä? Eiku. Mikä oli tämä? Next. Punch. Ei riittänyt, mutta sinä teet. Sinä teet turppa. Ja sinä teet turppa. Viisaisko sinulla? Tuoda maake toi mukka. Joo, hyvä. Sitten jos me saatais tämä alas. Ah. Väärä nappi. Gun. Tämä on tikahtu. Ei se toimi siihen, okei. Guard. No. Okei, meni alas. No niin, yhdellä mukavia sinun kanssa. Gimme all the goodies. Items. Joo. Devil Fruit. Ihan oikeesti, 20 HP. Wow, että oli turha. Siis, ois ainakin antanut vähän paremman hiilausitemmin, mutta no... On se sinällään parempi kuin ei yhtään mitään, mutta I mean, come on, really? Really? Sade. Jossain siellä. Pearl. Näin. Törli. Kyllä mä uskaltaisin vielä varmaan mennä vähän eteenpäin. Ja nyt ei kyllä sinun tasoa kerran kahtua, mutta... Näin. Joo, punainen, niin mä vähän epäilin, että alkaa tulla korkeampi tasosta, kun alkaa... Jos, ikerdo! Kentän loppu, tai siis kerroksen loppu ainakin lähestyä. My lord. Tulehan tänne.
mietin, että tämä kerros voitais yrittää loppuvasti hoitaa. Ja sitten lähdet pitämään breakista. Oikeastaan kahta, että kauanko tässä on tykkinen myöskin. You again. Tämmöistä ei ollut testattu. Onko meillä mahdollista sitä testata? Mitään tuo... Ei, kun se oli sillä... touch? Eikä? Miksi testata? Joo, kokeilla. Lähä sieltä. Pikki pussin. Oisko mitta? Joo, se teki kyllä jotain. Okei, okay, hyvä. Kuinka monesti se tulee auttaan ja helpottaa, kuinka pitkälle se auttaa ja helpottaa, niin se on vielä mysteeri, koska tää on ensinnäkin korkeampi tasoinen tää tyyppi, niin... kahtua rauhassa, että mitä tekee ennen kuin tekee. Resisti on. Mitä? Se sanoi jotain. Lunch? Joo. Shake it. Ehkä me ei tuhulata. Koska se on vieläkin hyvin shaken. Me ei tuhulata noita pisteitä tämä enempää. Mennään tähän tyyppiin. Joo. Very good. Sitten vielä yksi tyyppi. Se varmaan on sitten... Imamo toista kuto ne. Kaikkein oletettavasti vaikein tässä kerroksessa. Mitä helkkäriä? Täällä on niin paljon huutomerkkiä nyt. Climb. Joo. Eiku. Tuu pois. Missä? Siinä. Climb. Climb. Kippu pois. Miksi? Okei. Okay. Really? Okei, vuorostaa sinä et ollut punainen. Siellä on joku aarekin ottamassa. Joo. Scout there, for now. Ambush it from here. Should be a same side in the jumping towards an enemy. Give it a try. Okay. Yeah. Get the gets! Ah, sinä. Fikka, että se ei todellakaan sinun ihteesi toimi. Joo, niin mä ajattelin. Tuu alas. Tai sitten et tuu alas sieltä. Okei. Joo. Okei. Really? Niinku speaks. No mitä? Sinulla tuli yhtäkkiä asia. Begging for life. When an enemy is in a dire situation, it may try to bargain for its life. You can negotiate with it. At this point and possibly even gain a persona. Meillä on jo tämmönen. Tai ainakin niin. Shadow personalities determine how likely they are to back. Timid shadows are more likely while irritable shadows will never back. Never! Yeah. Uncle, this has got to be it. Minkä sitä sinä nyt tähän tuot mukaan? Give me an item. Joo.
Kibe gets. Ot morse. No. Ot morse. Daishori, yeah! Hei, please, mä haluaisin mennä kahtoon. Even shadows back for their lives, that's actually kind of surprising. Emotions too, you know. Joo, eli se oli... tämä. 30% HP. Raises attack and lowers evasion. Okei. Okay. Näin tässä muuta tässä huoneessa. Ei oo. Kyttä kyts! Oo. Oh, kenelle tää meni? Hold up, sä vasta nyt selität sitä. True that, siis joo, niitähän on nähty monesti, että ne niinku on, että ei, älä tee sitä, älä ammu! No, parempi myöhään kuin millukaan. Straight plus 2, ankle kiertät. Exitus muscles. Joo. Miksi ei? Suht. Silloin täällä tykkää kuitenkin käydä Duckerilläkin huitasemassa, niin vähän sen lisää strengthiä. Mutta voinko mä antaa jollekin toiselle nyt sitten, ehkä Ryjille ton... onks näitä? Sillä on jo, no okei. Okay. Eikä se tainnut vaikuttaakaan mihinkään. One look smart. Joo, okei. Okay. Fine. Sitten varmaankin ensimmäinen kerros, tai en mä tiedä ensimmäinen vai mones, mutta yksi kerros vähemmän. Oh, there's a kid. Toivon mukaan myöskin suht lähellä tulossa, joo kolmas kerros, okei. Okay. Suht lähellä toivottavasti tulossa myöskin save room, mihin pääsee sitten huilaamaan hetkeksi. Get it! Kyllä on melko paljon rompetta niin kuin tämän reissun aikana jo nyt tullut. Okei. Okay. Sä käyt. Siinä olisi kyllä yksi ovi ja... toivon mukaan se menee johonkin save roomiin. Se on ainakin sen näköinen, että se ei johda yhtään mihinkään. Ainakaan tuon pikkukartan mukka. Me vielä varmaan tästä tiedetään muuta kuin, että se on tämän näköinen. Missä asti sä kävitkin? No okei, sä kierrät jossain siinä. Pyörit ympyrä. Mitä? Mäkin kerkis on lukea, koska välittömästi meni huoneessa. Okei, okay, save room, yes. Koko mo save room. You can now quick travel to the East Building 3F. Yes. Trace from here if we take a break too. Kyllä mä vähän sillä lailla ajattelin. Mutta sitä ennen otetaan ja jutellaan. Jutellaan mukaan. Mites meillä mennee meit? Hyväiset. Katselijat, kuuntelijat, tiimiläiset. How's our progress? Tons of enemies around here, joo. How far are we? Beginning stages. Oh. Cool. Lisää tekemistä, niin se on hyvä asia. Anything else? Budabudalle cool. Achaa. I let myself get worn out. It would be dangerous to fight like this. No. Okei, okay, okei. Okay. Sinällään ihan ok, että... tavallaan tekisi mieli. Plenty of time left after all, niin. Tavallaan tekisi mieli lähteä tietysti pitämään tästä palatsista pientä breakia. Kyllähän tässä kuitenkin yksi kerros aika nopeasti päästiin. Tämä tiedän nopeasti vai ei, mutta päästiin kuitenkin ja...
Niin, miksipä ei. Let's keep exploring. Ja, ikka. Tallennus on kuitenkin tässä ihan ensimmäisenä. Ja kyllähän nuo SP on melko tyhjiin mennyt. Katka. Oh lord. Pitääkö se vaan... No me pystytään tänne fast travelin tekemään kuitenkin, että pitääkö meidän... quick travelin, niin fast travel, niin sen kautta lähteä sinne... Mistä me tänne tultiin sisällekin? Meleko varmaan sillä lailla pitää tehdä. Mutta kun mä voisin veikata, että siellä kuitenkin alkaa sitten jonkinlainen keskustelu tai vastaava skeneen, niin... Toh! Talk to the hand. Ei. Keskusteluskene tai vastaava on melko varmasti alkamassa. Niin fast traveli, quick traveli, ihan miten tykkää, niin tehdään sitten tosiaan vasta tuossa tauon jälkeen 10-7. Joo, kyllä mä vielä ajattelin, että voidaan ottaa semmoista plottia ynnä muuta, kun täältä lähdetään pois, niin tauon jälkeen vielä joku... Ehkä vähän reilu tunti, mitä nyt tulleekaan. Mikäli siellä on jotain semmoista tulossa, tai sitten kaupankäyntiä vastaavaa, lähtä niitäkin tutustumaan, että kun siellä nyt on rompetta... Mitä ottaa ja lukea ja niihin asioihin tutustua, että mitäs kaikkea tässä uutta tuli. Mutta ihmeellistä vaikka kuinka paljon, mutta sitä ajattelin, että se on tosiaan vasta sitten tauon jälkeen. Kato, tässä laitetaan tuosta taukon uudestaan tätä timerin pyörimään kohta. Jees. Mutta tosiaan 15 minuutin tauolle ja sitten vielä hetken aikaa voidaan tänään jatkaa persoonallistykittelemistä, mutta ei hirmuisen kauan enää. Katsotaan vähän sitä, mihin se tilanne tuosta muuttuu. Mikäli tuntuu, että okei, nyt on semmosen kaupusteluun ja myytohon jälkeen vielä jaksaa, niin... Mikäs siinä? Fiiliksen mukka, niinku tähänkin asti. Mutta joo, taulun morjassa. Sitten lähettää. Mitään pois täältä. R1 Fast Travel. Ja sehän oli... Castle Gate. Joo. Lähdettä. Retreating Joker. Is this the real world? Joo, lähettä. Thank you for your hard work. Ei kuule mitään metaverse navi. Hei, let's... So many gets. All right. But I don't think we're really at a turning point yet. Huh? Pardon? More than that, ne? Okay. Kyllä me tullaan vielä muutamankin kerran varmasti takaisin tuonne hoitamaan tuo homma kotiin, ei siinä sen kummempaa, mutta pakko käydä välillä relaksoitumassa. Ei nyt kuitenkaan elämäntyöksi oteta. Let's hurry to the bed and get some rest, niin mä vähän ajattelinkin. Daily alive. After exploring the metaverse is a taxing and will leave you drained. It would be best to go straight to the bed and rest the following evening. Joo, kaksoselämä. Okay. Joo, ei tässä mitään probleemia. Ei mitään hätäisyyt, Jyro. I got this. So got this. One mistake and your life's over. Oh no! LeBlanc. Niin minä vähän ajattelin. Go to sleep ja sitten kahtoo, että miten sitä kerkeää seuraavana päivänä shoppailua aina muuta harrasta. Kahtotaan, että mihin sitä aikaa piissa. Tys dää. I thought I'd get a girlfriend once. I was in high school, but I'm not having any luck at all. Not at all. Something wrong with me. Self-improvement. Read a book! What are things to talk about, yo? Books makes me sleepy. Not popular with the ladies. Hei, minä olen lukenut kirjan.
Lähdetkö treffeille, mami? What? No ei se nyt ihan täysin tätä, mutta pakkohan se pidi vitsi heittää. Library where you go to borrow books. Yep. Mm-hmm. Expand your mind. Books are great. And why should I do that? I don't like reading though. No siis, books are great. Free at the school library, so you should try and take advantage of that. Joo. Over the central street. Okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Me voitais käydä. Mielellään ilmaiseksi lukeen kirjastossa, koska kirjasto. Uusi opettaja. Hi there everyone. I'm Mr. Hiruta, your biologic teacher. Okei. Okay. Biologiaopettaja. You must all be shocked by what happened with Suzui-san. It was a shock to me too. No. Relate to how she felt. Her eyes were devoid of life as they looked upon this sad, hopeless world. Everyone views the world differently. Let's have a test, okay? You there! Sukka-san. Melko varmasti. Take a look at this diagram. You want me to? Is the line extending from A connected to B or C? Which is it? No, C. Kore da. So ka. Kimi mo. Jo? Your eyes see the truth. Optical illusion, some people see it correctly and some do not. Joo? Niin no, joo, okei. Okay. It's strange that they view the same image differently. Humans don't see the world as it is. We simply process visual information with our brains. Sukui! Joo. Sukusu! Seems kind of smart, doesn't he? Hoppa, hoppa. Question like that. Ah, come on. Mikä sitä nousee? Point to get! Mihin? Knowledge. Joo. Cool beans. Yes. Yes. How you see the world is nothing more than a trick of the mind. It's all mere cognition. Okay. This is the same. Niinpä, niinpä. Naruhodo. How is it the world depends on your brain's cognition, huh? Huh? Optical illusions and the metaverse might be more similar than you'd think. Joo. What? Aloita. Hey, where are you right now? Haven't gone home yet. I'm still in the classroom. I'm still at school too. I'm by staircase outside your classroom. I think we should head into the palace today. I haven't decided. Kyllä siis tietysti sinne haluaa mennä, mutta ei mielellään niinku saman tien välittömästi, että vois käydä. Niin kuin meinasinkin, niin ostoksilla. Mutta samaan aikaan voidaan käydä ostoksilla sitten vielä, kun on enää tavaraa. Tai vuorostaan myymässä. Joo, sure. Let's go. For real? Hey, listen man, niin? I haven't been moving around as much lately, but I feel like I'm getting weak. Weak? Miten niin? Run into some pretty tough shadows sometime. You should try to get stronger too. Sunny outside perfect for training, so you wanna get your blood pumping. Sulla on mielessä. Loton his mind, joo. Lenkille varmaankin. Your body will let you be able to move when it counts.
invitation to spend time with them where I am. Joo. Joo, okei. Okay. Hold, alright. I've not been responded to hold by the message. Wait too long to respond and the invitation will expire. Not every EM needs a reply. Accept the invitations from people you're interested in. Okay. Yours. What he has to say. Joo. Wanna go to the palace? Sinulla myös. After school. Haluan aina se unkui kanssa jutella, että pitäis olla. Wanna go to the palace today? I leave it to you to get everyone once you've decided when to meet up. Decide later. Okay. I feel I can become closer with Ryuji thanks to the chariot persona Akishin. Joo, elikkä siis toisin sanoen se haluaa, että lähdetään tekke. After school or at night, we deepen your trust in each other. Think carefully about who you will spend your limited time as you progress throughout Warriors Palaces. Joo. Want to hang out with Ryuji? Checkpoint? Kun me oletettavasti sieltä saata sitten sen rank up, niin pystyy sen high five heittämään taistelussa, jos mahdollisuus tulee, niin myöskin Ryujille. Joo, joten siis tottahan toki. We'll go stronger soon. Very soon. Kyllä haluan tietää, että mikä tässä nyt on homman nimi. Warm-ups behind the gym later. First. Joo. Tapahtuuko se automaattisesti? Näköjään, okei. Okay. Mm. Secret training. Secrets. Secret to everybody. Joo. To run again. Alright. Muscles. Joo, okei. Okay. About a little more. Counting on you. You seem pretty excited. Help with what? No kyllä se aika innokkaalta niinku vaikuttaa. Innokkaalta varmaan senkin vuoksi, että on tulossa nytte kaveri Jeleppi. Forward to this. Anyways, you act like it's only me who's gonna be doing this. Joo, en todellakaan sitä ajatellut. Go and change into that. No, hey, Harper, come on! En minä niin ajatellutkaan. Okay, please. If I was the only one getting super fast. Super fast! Knee lift sprints. Okay. Okay. My legs are all tight. Why? Miksi? Miksi näin? Tuliko niinkun vareenat tuo vai? Came along. The track team was the biggest thing this school had going for it, yo. Took over as the swoop. Kso! Kso! Rid of us. Minkä ihmeen takia? Tää on niinku... Joo, tämän tyylisestä oli aikaisemminkin puhetta, mutta ei läheskään näin... vielä syvällisessä merkeissä, mitä nyt. Crazy workouts then... when we couldn't do him, he had even more on top of that. Joo. Niin, onko se siellä palasissa, kun silloin paino mieleen niitä kasvoja, niin sanoi, että onpas tuttu, että hänelle...
hänelle tämä, mitä nämä muut täällä niin kuin kärsii ja kokee, on hyvin tutun näköistä. Today after, there was nothing but that bullshit. The bullshit! Going after me especially. Joo. Joo. Time drop, but even a little heat cools me out. Then on top of that, he brought up my parents. Miksi? And then punched. And then you punched him. What about them? What about them? Truth is, my mom's the only one I got. Ah, okay. All my dad did when he was still around was drink. Sometimes he'd even beat me or my mom. Damn! The whole goddamn team. Yo! I lost it and hit him. Yo, okay, okay. Palapeli alkaa kokoutua. It was like he wanted me to do it though he called act of violence and shut the team down. Semmosta. Siis mitä se kyseinen opettaja, mitä se ei ole tehnyt, joka ei olisi joko lapsellista tai... Noin veemäistä. Thanks to that, the other guys on the team treat me like some kind of traitor. They shot at the championship. No. Do you want to go back? Do you regret it? No siis kato nyt tuota ilmettä. A little bit yes and a little bit no. Okay. Don't ask me tough questions like that. I'm not very smart, you know. Mutta omin sanon osaat vastata niinku tähänkin asti. No problemo. That's all in the past, huh? No? I'm thinking about the future now. The future! Today! That's what we're gonna do. Build the future! Think positive thoughts, brother. Älä kysy noin vaikeita. Mä pyrin olemaan kysymättä vaikeita. Kysytään sillä lailla vähän... hienovaraava semmosia helpompia, mutta kuitenkin, jotka herättää ajatusmaailmaa. Ehe, eli nekin voi olla vaikeita. En mä tiedä. Minä tiedän, että ne oli vaikeita. I'm sorry. Tämä ei edennyt nyt yhtään mihinkään. Minä en kysy vaikeita. We gotta think positive thoughts, brother. Brother. Buruzu. Buruzu. Mitä se olikaan? High five. I feel like my bond with Ryuji is growing deeper. Nice. Rank up. Button pass, sieltä se tuli. Allows you to pass your turn over to other button pass user after one more. One more, boys. One more. Joo. Se onnistuu myöskin Ryujin kanssa. Yes. Yes. Oikein hyvä. Cool beans. Warm up, right? How about another run? Okay. Still left. By the way, you're actually pretty good at running. Olen. Not as good as me, though. Check the mood! Phew. The man! Wow. Later. Katella. Se oli ihan jees. Ihan jees keskustelupätkä.